ammattipätevyydestä julistetaan arvokkaasti vanhojen tansseilla. Vanhojen tanssin kurssin oppimistavoitteet ovat varsin moninaisia. Fyysismotoristen taitojen lisäksi tanssin kautta kehitetään myös yhteistyötaitoja, itseilmaisua sekä esiintymistaitoa. Näiden lisäksi tanssi on outo keino harjoitella hyviä tapoja ja toisten huomioimista. Myös oman koulun henkeä lisäävänä ja yhteisöllisyyttä mittavana tapahtumana vanhoja tansseilla on tärkeä merkitys. Kurssi huipentuu tänään vanhojen päivään ja yhteisesityksiin. Suuremmalle osalle tämä on yksi niistä lukiojen päivistä, jonka muistaa varmasti vielä vuosikymmenienkin kuluttua. Tansseja alkaa perinteisesti juhlavalla teinipoloneesilla, joka esitetään erityisesti
nykyisen tanssittain sisällötansseissa. Se tuli tunnetuksi ja taas 700-luvulla, mutta nykymuotoisena paritanssina lasten voittoluku alkoi Wienin kongressissa vuonna 1815. Kongressia kutsuttiin tanssilaksi kongressiksi. Ja siinä ajassa myös Euroopan rajoja kierrettiin uudelleen. Lassi huomasi seurapiiri ja erityisesti Straussin musiikkiperheen Lassi aloitti. Nyt nähdään kiinnostuttava Wienin Lassi on tehty avaustanssiksi Wienin valtion operan tanssiaisiin. Meillä siitä on kolmeisen kohdalla tulkoutuminen osa vanhempien tanssiaista ohjelmaa. Wienin Lassi, vanhat, olkaa hyvä. Seuraavaksi tanssitaan ihan uudemman vauhdikas ja mielenkiintoinen Hans Square. Tässä amerikkalaisessa neljätanssissa on kolme erilaista vuoroa ja vuorojen välissä toistuu aina sama kävelytyö. Kokonaisuus muistuttaa valtavaa liikennesolmaa, jossa onnettomuuksia päätetään vain, mikä kaikki valtavat liikennesääntöjä. Katsotaanpa miten käy. Thank you.
Throw, drag, vanaf, or vana. Suosio kuitenkin nousi vuosien puolesta. 1814
Paikkavaraus, joten myös etukäteen ohjelmalehtisen ostaneiden kannattaa tulla huvissa ajoa paikalle.
muistelemaan menettyä nuoruutta. Kaikkea sitä viattomuutta, joka joskus oli, mutta on nyt kadotettu iäksi. Mutta voi näin paljon päälle kaksikymppisenä sanoa, että vanhana on ihanaa. Tulkaa perässä. Ja kyllähän te tulettekin. Tämä päivä, tämä hetki on teidän joutsen tanssin. Tuntekaa itsenne, tuntekaa toisen. Lyseon seniorikristuksen minulle suomen valtuuksin julistan teidät vanhoiksi.